Ja oikein hyvää iltaa. Tässä taas Kari Sporttila ja Sporttiruutu. Tässä ollaan toivottu edellisen jakson onnettomuudesta. Pienimuotoinen onnettomuus, juna ajoi taas päältä. Mutta nykylääketiede on ihmeellistä. Sporttila on saatu jälleen kasa. Ja tällä kertaa olemme sitten valmiita taas kohtaamaan uusia seikkailuja. Tällä kertaa Sporttila on täällä metsässä, olen täällä Korvessa suunnistuksen maailmanmestaruuskisoissa ja aion osallistua tähän pitkään matkaan ja näyttää muille vähän mallia, miten suunnistus tapahtuu huippuaikaa. Aion osallistua tähän kisaan ja suorittaa tämän lenkin ilman karttaa ja kompassia. Tosi suunnistajat eivät tarvitse sellaisia tilpehöriä suunnistukseen ja selvitäkseen. Joten kohta lähdemme suorittamaan tätä mahtavaa suunnistusurakkaa. No niin, hyvät katsojat. Täällä Kari Sporttila jälleen ja nyt lähdemme tästä suunnistusreitille. On tullut Sporttilan vuoro lähteä ja startata. Onnea emme tarvitse. Taitoahan löytyy sitäkin enemmän. Näin lähdemme. Ja kamerahan seuraa koko ajan tätä tiivistä tunnelmaa, kun Sporttila matkaa tekee. Näin lähdetään. Niin, hyvät lapsukaiset ja katsojat. Nyt on sellainen tilanne, että Sporttila on hieman eksynyt, tai siis eksynyt hallitusti kadoksissa. Nyt pitää katsoa minnekä päin. Aivan selvästi lähdemme tohon suuntaan suunnistamaan. Karhu perkele. Ei mitään hätää, Sporttila kaivaa esiin siistitaidot ja maastoutuu tässä karhulta piiloon. Hiivin pois äkkiä. Ja taidokkaasti. Näin.